Kun mä puin pellolla täällä omalla tilalla, niin katsoo taaksepäin historiassa, niin esi-isät on täällä satoja vuosia tuottanut raaka-ainetta silloiseen tarpeeseen. Ja se, että minä saan tehdä sitä nyt ja saan sen tehdä kestävästi, saan sen tehdä luomuna, niin se tuntuu hyvältä silloin istua tässä puimurin päällä ja tehdä töitä. Suomalainen luomuvilja on erityisen hyvää sen takia, että suomalainen talvi hoitaa sen, mikä muualla Euroopassa ja maailmalla hoidetaan myrkyillä. Ja mun mielestä on todella ilo tuottaa luomua, koska se tuo sitä lisäarvoa meille kaikille. Ja silloin kun raaka-aine, mistä lähdetään tekemään elintarvikkeita, on hyvä, niin myös elintarvike voi olla hyvä. Luomu on liiketoimintaa, mutta samalla se edesauttaa meidän ihmisten, meidän luonnon ja meidän tuotantoeläinten hyvinvointia.